Bö. Tällä viikolla ollaan päästy ajelemaan taas Volvo EX90. Ei tästä ole monta viikkoa, kun me edellisen kerran siellä Ruotsissa ajeltiin, mutta saatiin nyt sitten heti ensimmäisten joukossa täällä Suomessakin koeajoa ja on ollut kyllä miellyttävä viikko, voisiko sanoa näin. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. EX90 on todella suuren luokan SUV. Kilpailijat on varmaan sitten se Mercedes EQS ja Kia EV9. Ja kyllä tää on siis aika iso möhkylä. Ja jos nyt keulasta lähdetään, niin tässä on nyt uutta valodesignia, eli hyvin samantyyppiset tuollaiset vähän niin kuin pikselivalot kuin EX30-ssäkin, että on niin kuin saatu sukunäköä siitä ja ne on aika kivat ne valot. Se on niin kuin parkissa ollessa, niin se Thorin vasara on tehty kokonaan niistä pikseleistä, mutta sitten kun ajovalot syttyy, niin ne vähän niin kuin aukeaa niin kuin silmäluomet ja sieltä tulee sitten se varsinainen pikselivalo ja ajovalo sieltä niiden päivänvalo parkkivalojen alta. Ja keula on todella pitkä tässä EX90, että kun konepellin pistää pystyyn, niin sitten se vasta tajuu, että kuinka valtava se keula on, koska se konepeltikin nousee 3 metriä melkein. No ei nyt ihan. Siellä on ihan hyvin tilaakin siellä konepellin alla, siellä on ihan jonkunlainen frankki myöskin ja vähän ihmettelin noita pyöränkaaren reunoja, kun tässä ei ole minkäänlaisia sellaisia seikkailumuoveja laitettu pyöränkaariin ja tämän hintaluokan auto kuitenkin, että no ei nyt tietysti taida Mercedes EQS:kään olla, mutta jotenkin vähän olisin odottanut, mutta sitten kun mä aloin tutkia sitä etulokasuojaa, niin se vähän kuulosti oudolta ja siihen ei myöskään magneetti tarttunut. Ja se selvisi sitten, että se on alumiiniin nuo etulokasuojat, että sikäli niin kun, jos se ei nyt ruostu, niin sitten hapettuminen voi joskus tulla vastaan, jos me maalit kuoriutuu siitä reunasta. Mutta sitten sama juttu tuolla takakaarissa, niin siellä on kyllä ihan peltiä se takaneljännes. Mutta ei sielläkään sellaista suojaa. Mun mielestä siinä EX30 oli paljon parempi, kun se sisälokasuoja tuli sellaisen 5 milliä yli sen pellin reunan ja suojasi sitten sitä maalipintaa. Että vähän jännä juttu, että ei ole nyt tohon kiinnitetty huomiota, mutta varmaan sitä on testattu ja todettu, että ei tarvi. Ovikahvathan tässä on tollaset sisään taittuvat ja vähän sitten saadaan virtaviivaisemmaksi. Ja peilit on ihan kivat tommoset kehyksettömät peilit. Kyllä ne tietysti vähän kurautuu ehkä helpommin, mutta ihan kivan näköiset ne on ja niin kuin peilikäytössä ne on ihan hyvät. Sitten tuossa katon etureunassa on myös toi lidar-tutka ja se on kyllä aikamoinen mokkula, että tuossa jo Hannu taisi sanoa, että onko tämä joku taksiauto, kun täällä on tällainen taksikyltti katolla. Ja nyt ainakaan toistaiseksi sitä lidaria ei vielä käytetä mihinkään. Se vaan kerää nyt dataa Volvolle, mutta sitten myöhemmin se tulee sitten näihin itsestään ajavuuksiin mukaan. No sitten tuonne taaksepäin siirryttäisiin, niin siellä nyt ei oikeastaan mitään yllättävää ole. Siellä on myöskin tällaista samantyyppistä jättipikselivalua. Kyllä tämän hyvin tunnistaa edelleen Volvoksi, että sukunäkö on hyvä, mutta mun mielestä on pelkistetty nyt edelleen designia, että sieltä on poistettu turhia featureita pois ja saatu vähän sellainen pelkistetympi linja. No sitten kun tullaan tänne sisälle, nyt ei tarvitse ryömiä, nyt voi astua tai istua sisälle. Kulku on tosi mukava, kun on korkea auto ja isot ovet, niin ei ole sen puoleen nyt tässä autossa valittamista. Ja myöskin penkki on hyvin mitoitettu, tässä saa etureunaa siirrettyä ja mä saan tässä kyllä tosi hyvän asennon, että saa niinku säädettyä riittävän ylös etureunaa tai riittävän alas takareunaa. Ja hyvä näkyvyys myöskin tästä joka suuntaan, että koelauta on riittävän alhaalla, että näkee myös tuonne eteen aika hyvin. Mutta jo niin kuin siinä edellisessä videossakin totesin, niin tämä koetaulun kautta näytön kulma tässä, niin tässä tää kiusaa mun polvea vähän, että se, jotta mulla olisi niinku mieluisa asento tämän ratin suhteen, niin mun pitäisi vähän siirtää penkki eteenpäin, mutta sitten taas se ottaa toi polvi kiinni tuohon. Ja sitten
ohjauspyörä, jos tulisi vielä vähän taaemmas, niin sitten tässä olisi niinku ihan täydellinen tämä asento. Mutta nyt ehkä pienen kompromissin joudun tekemään tässä ajoasennossa. Ei nyt kuitenkaan, ei mitenkään kuitenkaan häiritsevästi. Tää on nyt tällaisella vaaleammalla sisustalla ja tää on kyllä aika kivan näköinen, että siinä Ruotsissa ajatussa oli sitten se tumma sisusta ja täytyy sanoa, että kyllä tää vaalea sopii tähän autoon. Tuo sellaista tilan tuntuu enemmän ja vähän sellaista ylellisyyttä, premiumia myöskin. Ja tässä on siis iso keskinäyttö, kuljettajanäyttö ja hudi. No jos nyt aloitetaan hudista, niin siellä nyt ei oikeastaan ole näkynyt paljon muuta kuin toi ajonopeus. Et yllättävän vähän siellä on toimintoja, että olisin odottanut, että siellä nyt olisi ollut vaikka navigoinnin ohjeita, mutta ei ainakaan vielä ole sellaista. Kuskin näytössä on niin kuin ihan hyvin riittävästi dataa, mutta siinä ei oikeastaan voi 3 vaihtoehtoa. Kartta, noi ajoavustimet näkymä tai sitten nopeusnäkymä, mutta siinä ei oikeastaan muuten voi mitenkään konfiguroida itse tuota näyttöä. Se on jopa vähän yllättävää, mutta ehkä se on taas näitä juttuja, että se on nyt minimum viable product ja sitten lisää featureita tulee myöhemmin seuraavissa softapäivityksissä. Mutta sillä on vähän outo, että miten niitä nyt ei ole saatu sitten tähän. Et ehkä vähän kautta linjan joistain kohti paistaa se, että tämä ei ole ihan valmis vielä tämä auto softan puolesta. Ja myöskin näitä virheilmoituksia tässä nyt on aika paljon. Täällä on turvatyyny vika, varahuolto, hätäpuhelinjärjestelmän vika, varahuolto, jalankulkijan suojajärjestelmän vika, varahuolto. Tässä viikon aikana on tullut tommosia hälytyksiä tähän. Ei siis ajoa haittaa mitenkään, mutta vähän kuitenkin ihmetyttää. Ja keskikonsoli on muhkea kyllä. Täällä on hyvin säilytystila ja tonne eteen mahtuu vaikka sitten käsilaukku tonne alle. Tää alkaa olla kans nyt tällainen vähän niinku muoti-ilmiö, nämä tällaiset metalliverkot kaiuttimien päällä. Näitähän on ollut siis BMW:ssä ja nyt sitten Volvoissa ja en tiedä mihin seuraavaksi tulee. No sitten jos mennään tuonne takapenkille, niin siellä on ihan hyvin tilaa pituussuunnassa, mutta ehkä niinku olisi odottanut vielä vähän enemmän. Että onko tässä nyt jotain polttomoottoriauton kainalokarvoja, kun keula on pitkä, niin sitten sisätiloissa joudutaan vähän tinkimään. Ja sitten toinen juttu, niin noi takapenkin, mikä se on, turvavyöhälytin, eli ne kyllä on ihan liian herkät. Että tossa ei tarvi olla kuin suunnilleen teepaita tuossa penkillä, niin se tunnistaa, että nyt tässä istuu joku ja alkaa valittaa, että ei ole turvavyö kiinni. Et mitään laukkua on ihan turha kuvitella laittavansa takapenkille, tai sitten pitää laittaa turvavyö kiinni. Ei sekä tietenkään huono ole, että jos laittaa turvavyön vielä vähän siitä laukun sankojen läpi, niin silloin se pitää sen laukunkin siellä paikoilla. Että selvästi on taas menty turvallisuus edellä, mutta onko nyt menty ihan pikkusen liian turvalliseksi? No sitten tuo takahutlarissa, niin siellähän on ihan valtavasti tilaa. Litroja oli ihan mielettömästi, oliko jotain 800, vaikka nyt on tää 7-paikkainen versio kyseessä, eli sieltä sitten saa sähköisesti nostettua ne penkitkin vielä ylös tai laskettua alas. Mutta ehkä sillä yhteenvetona tässä sisustasta, että on miellyttävän laadukas, avara ja se mukavuus jotenkin tulee tästä kaikesta niin kuin paistaa läpi se mukavuus ja no ehkä sitten se vähän ylivedetty turvallisuuskin. No sitten ajettavuuteen. Ehkä sun kannattaa katsoa se video sieltä Ruotsista, koska se oli sitä ajamista sitten enemmän siellä jääradalla. Mutta nyt mä oon ajanut tässä viikon aikana, katsotaan, 714 kilometriä. Täytyy sanoa, että tää on kyllä tosi miellyttävä matkakumppani. Et todella pehmeätä kyytiä ja kyllä tää on niinku sellainen luotettavan ja turvallisen tuntunen matkakumppani. Et tällä kyllä mielellään lähtisi sitten Lappiikin. Ei tää tietenkään mikään sellainen urheiluauto on niin kuin ajo-ominaisuuksiltaan ja luistonesto on säädetty hyvin turvalliseksi. Mutta sitähän tää haluaa ollakin tää auto, että siinä mihin tää on suunniteltu ja tehty, niin siinä tää on kyllä onnistunut aika hyvin. Ja tässä ei ole siis mitään ajomoodisäätöjä sen enempää, että täällä on ainoastaan tää performance-asento tosta löytyy, eli silloin on sitten neliveto aktiivisena koko ajan. Jos se on deaktivoitu, niin silloin toi etumoottori tulee sitten mukaan pienellä viiveellä. Mutta ei ole katsottu tarpeelliseksi laittaa nyt sit mitään ajomoodeja, koska Volvo EX90 kuljettajat
haluavat enemmän mukavuutta ja silloin sporttilat on aivan turhia. Ja tässä on siis ilma-alusta ja sehän tekee tästä kyydistä tosi miellyttävää. Tästä on myös tämmönen off-road-asetus, näytä kaikki, maastoajotila. Eli täältä löytyy maastoajotila, joka on käytettävissä silloin, kun nopeus on alle 40 kilometriä tunnissa. Eli nyt mä en saa sitä esimerkiksi aktivoitua. Ja sitten se nostaa sellaisen 5 senttiä, 4-5 senttiä alustaa. Ja sitten maavaraa on noin 24-25 senttiä. Eli vakiojousilla, rautajousilla ja vakioasetuksella se on 20 senttiä suunnilleen se maavara. Mä kävin vähän tuolla metsäautoteillä ajamassa ja oli kyllä mukavaa ja miellyttävää, että kyllä tää semmoiseen ajeluun sopii ihan hyvin, mutta tietysti sitten kun paino on, niin sitten jossain kohti voi se kiinni jääminen olla vähän helpompaa. Ja ehkä tähän ajamiseen liittyy myös se, että tää on kyllä tosi hiljainen auto. Että siellä Ruotsissa huomasin sitä sellaista matalaa kuminaa silloin, kun ajettiin alle 40 nopeuksissa. Sitä ei oikeastaan ole nyt tullut esille. En tiedä, johtuuko nyt siitä, että täällä ei nyt ollut sellaista tienpintaa, mutta ei se tuolla pikkuteilläkään pahemmin ole jymissy. Vai vaikuttaako sitten nämä kitkarenkaat, mitkä tässä on, mutta ei ole kyllä häiritsevästi mitenkään tullut se jyminä uudestaan esille, mikä siellä sitten esiintyy. Että en tiedä, onko jotain eroja sitten näissä autoissa vai renkaistako vai tienpinnastako se nyt sitten johtuu, mutta en ota siitä minkäänlaista ongelmaa nyt tässä kohti. Että ne kommentit voi ainakin nyt tämän koeajon perusteella kumota. Ja sitten taas kovemmissa nopeuksissa siellä 100 nurkilla, niin tää on kyllä tosi hiljainen. Ja sama nyt taitaa 50. Tää menee kyllä kuin kuiskaus. Että ei ole kyllä valittamista, että se tekee myös tästä sitä premium-fiilistä ja miellyttävää mukavuutta, kun on hiljainen eikä turhia mölinöitä kuulu mistään. Sellaista pientä takamoottorin jotain jäähdytysääntä tulee aina välillä, sellainen surina kuuluu hetken aikaa, mutta se tulee ilmeisesti takamoottorin jäähdytyksestä tai lämmityksestä. No sitten mennään sähköauto-ominaisuuksiin ja tässä nyt oli reilu 100 kilowattituntia akkua ja lupausten puolesta niin latausnopeuttakin pitäisi löytyä 250 kilowattia tai lataustehoa eli puolesta tunnissa suunnilleen ja sitten se 10-80% latauskin tapahtuisi. Mä kävin lataamassa tuolla Lahden Ionitillä ja mä siihen ehdin reilun tunnin sitä lämmittää sitä akkua eli sain kohteeksi. Eli siitä pitää antaa kyllä käyttöjärjestelmälle iso tunnustus, koska Android kyseessä ja täällä toimii ihan niin kuin Google Maps tässä autossa, niin se löytää nuo kohteet kyllä ihan eri mallia sitten kuin nuo muiden automerkkien omat navigaattorit, niin voi sanoa, että ne tosi harvoin löytää varsinkaan uudempia latauspisteitä. Mutta tää kyllä toimii siinä mielessä hyvin. Mutta valitettavasti en päässyt yli 200 kilowattia, vaikka mulla oli noin 10% akkua jäljellä, kun mä menin sinne ja luulisin, että akku oli aika lämmin, koska tunnin verran oli jo ehtinyt olla se navigointi kohteeseen päällä, mutta nyt ei tämän yhden perusteella pysty sanoa muuta kuin, että nyt ei päästy siihen 250 kilowattin maksimitehoon. Ja sitten löytyy 11 kilowattin kotilatausta tietysti. Ja yhden polkimen ajo toimii, pisteet kotiin, se toimii siis ihan pysähdyksiin asti. Sitten mahdollisesti V2L olisi ehkä, ei ole vielä saatu siihen varmuutta. Ehkä nyt tässä on se pieni juttu, minkä takia mä en kyllä pysty tälle nyt vielä sitä hyvä sähköauton leimaa antamaan, koska jotain tarvisi vähän ekstraakin. Toi on hyvä toi yhden polkimen ajo ja sitten tietysti pienenä miinuksena myöskin sitten tämä kulutus. Ruotsin koeajolla se kulutus oli siinä 23-24, mikä oli kyllä tosi pienen kuulonen, koska mulla on nyt ollut tämän 700 kilometrin matkalla 27 toi keskikulutus. Ja mä vähän epäilen, että se pieni kulutus siellä Ruotsissa johtui siitä, että ne autot oli säilytetty yön yli tallissa ja sitten siinä päivän aikanakin, kun ne huilas, niin ne oli latauksessa siellä jossain hallissa. Eli ne pysyi koko ajan lämpimänä ja siihen auton sisätilojen lämmitykseen ja akun lämmitykseen ei kulunut energiaa. Eli se voisi antaa niinku viitteitä sellaisesta tyypillisestä kesäajan kulutuksesta se 22. Siellä nurkilla sitten kesällä ja nyt sitten 27
7. No nyt mä oon ajanut tosta kotoa suoraan lähin laturista, niin nyt se näyttää tuolle 14 kilometrille 21 kilowattituntia sataselle. Eli lämpimällä akulla niin kohtuullisia kulutuslukemia varmaan päästään, mutta ei tämä nyt kuitenkaan sitten mitään yllättävän ihmeellistä ollutkaan, vaikka sen ensimmäisen koeajon perusteella näin saatoin epäillä. Mutta sen takia näitä koeajoja tehdään, näitä pidempiä viikonajoja, että saadaan semmosia ehkä vähän normaaleja tai todellisempia lukemia, eikä siinä ole sellaista ylimääräistä optimointia, niin kuin ei yleensäkään elämässä ole. No sitten hintapuolesta, jos puhutaan, niin hinta on siis noin 100 000 lähtöhinta tälle automallille ja sitten siihen laitetaan vähän varustepakettia päälle ja vähän varusteita, niin täällä taisi olla 116 000 tämän auton hinta. Sehän on kuitenkin aika pitkä raha, mutta kyllähän tässä niinku sitä premiumia on ja siis sillain niin kuin edellisessä videossakin sanoi jo, niin jos tämä nyt sijoittuu siihen Kia EV9 ja Mercedesen väliin, niin mun mielestä siihen tämä kyllä menee aika hyvin. Tässä on kuitenkin saman verran tehoa kuin siinä Mercedesessä, mutta tässä ei ole ehkä ihan kaikkia leluja käyttöjärjestelmässä, mitä taas Mercedesestä löytyy. Tästä ei nyt vielä löydy ainakaan hierovia penkkejä. Ja sitten yksi, mikä kanssa ihmetyttää, niin ei ole jäähdytettyjä penkkejä. Ei ole siis tuuletusta penkeissä. Vaikka alle 50 000 Tesloissakin on jo vakiona tuuletetut penkit, niin miten voi olla, ettei 100 000 autossa ole tuuletettuja penkkejä? Ja tää on nyt jotain vegaaninahkaa tää kyseinen auto ja pikkusen niinku hiostavat nämä on. Nyt ollaan kuitenkin talvikeleissä, että mitä ne sitten onkaan kesällä. Nyt ollaan sitten Jokisen Jarin Volvo EX90 kyydissä. Sulla on ollut nyt tää hetken aikaa. 3 päivää. 3 päivää. Ei kovin pitkä. Tai itse asiassa, on tää nyt ollut, 5 päivää tää on ollut jo. Okei. Joo. No mut lähdetään vaikka siitä, että miten sä nyt päädyit just tähän autoon? No mulla on ollut XC90, niin sit mä ajattelin hybridi, niin mä ajattelin, että nyt on kivempi kokeilla jotain uutta. Niin mutta mähän oon nyt tätä odottanut reilu 2 vuotta. Okei, niin sä oot ollut ihan ekojen joukossa varmaan tilannut. Joo. Sitten. Joo. Voiko sanoa, että sä oot niinku sellainen pinkova Volvo-mies? No, en tiedä. No, mutta onko sulla ollut muita autoja? On mulla joskus ollut ihan muitakin autoja. Mutta ei vissiin vähän. Ei vähän aikaa, joo. No, nyt 3 päivän kokemuksella, niin miltä vaikuttaa? Sanotaan, että yllättävän hyvältä. Yllättävän hyvältä? Niin, en olisi odottanut, että mulla oli XC90, oli aikaisempi ja mä ajattelin, että se olisi ollut jo jotain mukavaa, mutta tämä on huomattavasti niin ajotuntumaltaan ja huomattavasti mukavampi ajaa vielä. Niin. Eikö tämä ollut nyt niinku tavallaan eka sun täyssähköinen henkilöauto? On, joo. Ensimmäinen, joo. Rekkoja on sulla jo muutama. Joo, kyllä. Mutta kyllä sen näkee, että muutos tulee väkisinkin. Ei siinä auta mikään, että kyllä se tähän mennään. Ja mikä mulla oli tärkeää, että tällä pääsee oikeasti, mä pääsen mökille ja takaisin. Sinne tulee se reilu 200. Niin nyt mä pääsen tällä oikeastaan mökille ja takaisinkin vielä. Okei. Niin tähän aikaan vuodestakin. Joo. Et meni yllättävän ja ei tarvinnut himmaa moottoriteillä eikä missään, että kaikki meni. Joo. Et 26 oli nyt, 27 oli kilowattia, kun mä katsoin mennessä ja takaisinpäin tullessa oli huomattavasti pienempi. Joo. Se reilu 23-24. Joo. Et nyt tätä on tänään vähän rääkätty, niin tänään taitaa olla 26 kilowattia ollut, mutta sanotaan, että tänään on poljettu vähän enemmän. Aika kohtuulliset lukemat. Joo. Et uskon, että kesällä menee vähemmällä. Joo. Otit sä tähän jotain erityisvarusteita? Ainakin vaalea sisukkaa. Kivan näköinen. Hierovat penkit. Niin, sä saat siltäkin puolelta sen päälle, jos haluat. Tää on mukava pitkällä matkalla. Niin on. Mä tykkään tästä, että ajaa niin pystyy. Ja kyllä tässä on niin kuin kaiken näköistä, mutta täytyy sanoa, että en ole vielä ihan kerinyt kaikkea opettelemaan ja opiskelemaan, mitä tästä kaikkea löytyy. Niin. Mutta hyvin tää lataantui tänään. Mä testasin meidän 180 kilowattisella DC-laturilla, niin se oli se 40 minuuttia 25, 28% taisi olla. Niin 40 minuuttia niin oli kylmä akku ja pani lataukseen. Oli akku täynnä. Onko mitään murheita ollut vielä?
Vai onko sun Ajovalo on pimeänä. ajovalon pimeä? Oikein ajovalo on pimeänä nyt. Varmaan joku softa, jos veikkaisi. No epäilisin joo kyllä, pieni softa. Se on onneksi näissä. Ja nyt tämä menee offline-tilaa tällä hetkellä aika nopeasti, että 1,5 tuntia kun tämä on paikoillaan, mutta siihen on tulossa päivitys. Joo. Ja kyllähän näitä päivityksiä tulee nyt varmaan aika Niin, varmaan joo. pitkin aikaa. Joo. No ei mitään muuta kuin toivotetaan sulle hyviä kilometrejä sitten. Niin, Uudella. saadaan softat kuntoon. Niin. Joo. Se on kuitenkin mun mielestä lohdullista noin softajutut, että ne myös korjaantuu aika helposti. Joo, ja nehän on pieniä juttuja Niin. lopputilissä. Kun muuten taas auto toimii niin hyvin, että ajotuntumahan näissä on tosi mukava. Niin on. Nyt kun tämäkin painaa sen 3000 tai melkein 400 kiloa, niin on tää silti kun tää lähtee. Lähtee kyllä tosi. Joo. Et saa pemaripojat tulla. Varovaisesti. Pappa tulee ja menee ohi. No niin, nyt ollaan Kariston Ionitillä Lahdessa ihan sen takia vaan, että saadaan varmasti kaikki mahdollinen tehoitteen ja laturista kiinni. Ja nyt näyttää sille, että kun aloitettiin tuossa, niin sieltähän tuli heti sellaista 180, 185 näyttäisi olevan nyt teho ja minuutti on ladattu. Et ainakin reippaasti alkaa, katsotaan nouseeko se tosta. Mulla oli siis ihan reilu tunti toi luultavasti esilämmitys päällä, eli kohteeksi oli laitettu tää. Ja kulutus, ainakin auton kulutus oli aika kova, että uskoisin, että se oli kyllä päällä. Mennään kattoo kohta, että mitä se näyttää. No niin, kävin tuossa biotauolla ja nyt on 194. On se vähän noussut, mutta aika kaukana ollaan vielä 250. En tiedä kuinka paljon se vaatisi sitten lämmitystä sitten vai pitäisikö akku olla ihan tyhjä. Aika pieni varaus siinä oli, kun mä tähän tulin, alle 10. Mutta kyllähän tosta ihan hyvä keskiteho tulee. 10 minuutissa on tullut 28 kilowattituntia, eli sillä pääsee nyt sitten taas 100 kilometriä eteenpäin. Katsotaan, nyt pikkusen alkoi putoa, mutta katsotaan pysyykö se. Nyt mä laitoin tuohon latausrajaksi 80% ja tää näyttää, että nyt 25 minuuttia pitäisi vielä ladata, eli 35 minuuttia noin 10-80. Ja nyt näyttäisi, että teho alkaa putoilemaan. Joo, tässä kohti mä nyt lopetan latauksen ja hyvinhän tää lataa, mutta ei kuitenkaan ihan speksin mukaisesti vielä. En tiedä mitä se sitten vaatisi. Mutta tää oli nyt tällainen Volvo EX90 koeajo. Mä oon ihan tyytyväinen, että mä sain aika nopeasti tämän heti sen Ruotsin koeajon jälkeen täällä kotimaassakin, niin sitten ne muutamat sellaiset kohdat, mitä jäi vähän kysymysmerkiksi, niin ne kyllä selvisi nyt tässä viikon aikana. Ja ehkä niin kuin yhteenvetona edelleen voi sanoa, että on kyllä mukavan turvallinen, ehkä vähän liiankin turvallinen, mutta erityisesti painosanalla mukava. Tätä varmasti niin kuin kuitenkin lopulta se arkiajo on suurimmaksi osaksi sitä ihan tavallista kotiin ja töihin ja päiväkotiin ja kauppaa. Silloin niitä urheilullisista ajo-ominaisuuksista ei ihan hirveästi kostu. Ja tämä on kyllä siihen arkeen, niin kuin arjen luksusta voisi sanoa, että on kyllä miellyttävän hiljainen ja pehmeä kyyti. Käydä kommentoimassa, mitä mieltä sä oot tästä autosta, koska mun mielipiteellähän ei lopulta ole väliä, vaan ainoastaan sun mielipiteellä. Ja käy tykkäämässä videosta ja käy myös tilaamassa kanava ja harkitse vakavasti myös Bö Plus-jäsenyyden tilaamista, koska sit sä näet nämä videot vähän ennen kuin muut näkee. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Böi böi!